No niin, pannaan sellaista kuin peliä kuin Ninja Kana. On jo aika hyvä, mutta siis nyt mä vähän näytän. Täältä saa niinku pukuja, mitä menin. Täältä on tällaisia pukuja. Sitten se Ninja Kanassa kuuluu kaikenlaista juttuja. Sotilas. On siis hauska peli, mutta tää tyyppi. Mulla tää on ihan täydellä vauhdilla. Sitten toi haamu on sellainen, että se ei pysty mennä kaiken läpi. Toi sähkö, mikä niinku kiertää, on sellainen, että se vaihtaa niitä voimat ja törkittyy, sellainen, mikä räjähtää. Jossain vaiheessa aivot tietää. Mä pääsin kakkoselle velille. Ois kyllä kiva saada toinen lemmikki. Yksi jolla joo. Kaikilla on samanlainen robotti, paitsi tuolla yhdellä jollain joo edes robotti. Joopa joo, mutta kuitenkin. Mä vähän näytän mitä tässä kuuluu tehdä. Ei mä olin mä. Juhuu. Nopeus. Ai vitsi. No niin, Just ai, au. Vitsi. Ai vitsi. Ei mun tyyppi. Ai vitsi. Ei vitsi. Ei mä häviä. Ei, mä oon kolmas. Mutta joo. Nää on tällaisia siis. Joo. Nyt tässä alussa mä siis kerron vähän näitä juttuja. Mutta siis toi kana on sellaisesti. Noita esteitä pitää varoa. Sitten. No joo, mutta. Tää nimi on oikeastaan Ninja Chicken. Ja tän saa ladattua sitten niinku. Saa ladattua Playcraftia kun kirjoittaa Ninja Chicken. Tai sitten niin kana. Siis Ninja Kana. Niin. On sitten 2 peliä. Multiplayer ja sitten radia. Eli nopeus, mutta kuitenkin teekö se loppuu tähän ja muistakaa kommentoida tai tilata mun kanava, jos et tiedä sitä tilannut vielä. Mutta tää jakso loppuu niinku,